Ja sitten lähdemme ajelemaan ja ajammekin oikein. Katuliikenteessä on tunnettava erikoisen tarkoin liikennesäännöt ja paikalliset määräykset. Näytä aina suuntamerkki ajoissa, ryhmity ja aja risteys oikein. Muista, että kohtelias mies on kohtelias myös pyörän selässä ja kunnioittaa suojatiellä liikkuvia jalankulkijoita. Ja sitten siirrymme kaupungista maantielle. Sivutieltä päätielle saavuttaessa vaaditaan tarkkaavaisuutta. Käsimerkki suunnanmuutoksesta on annettava aina, silloinkin kun ketään ei ole näkyvissä. Siten se tulee hyväksi tavaksi. Rautateiden tasoristeydet ovat niitä vaarallisimpia surmanloukkoja. Muista, että juna tulee aina. Kovassa vauhdissa pyöräsi pauke estää kuulemasta junan tuloa. Käytä siis järkeäsi ja silmiäsi. Huomioi liikennemerkit ja noudata niitä. Ne eivät ole suinkaan tarkoitettu vain maisemien kaunistuksiksi. Tämän merkin nähdessäsi ole erikoisen valpas. Muista kultaista sääntöä. Milloin lapsia on liikkeellä, silloin kaasu kiinni. Näin menettelee oikea moottorimies. Mäelle noustaessa ajan mahdollisimman paljon oikealla. Älä ohita mäessä. Moni kiellonrikkoja on tehnyt sen ensimmäisen ja viimeisen kerran. Ja kun ajat kaarteessa, niin muista, että luistamisen vaara voi suistaa sinut tieltä ja että sinua vaanii eräs kumoamaton luonnonlaki, keskipakoisvoima, tekijä, joka tavallisesti vie pyörän metsään. Jos pyörä painaa 120 ja ajaja 60 kiloa ja kaarteessa, jonka säde on 100 metriä, ajonopeus on 30 kilometriä tunnissa, niin on metsään vetämä voima vain 12 kiloa. Jos nopeus samassa kurvissa on 50 kilometriä tunnissa, keskipakoisvoima on jo 35 kiloa. Jos vauhti nousee 70 kilometriin, ylitetään turvallisuusraja ja 90 kilometrin vauhdissa on metsään ajo varma asia. Siinä ei auta ajotaito eikä mikään. Niin, moottoripyörä on verraton peli. Sillä pääsee nopeasti ja vaivattomasti, mutta on parempi ajaa rauhallisesti ja varmasti kuin lujaa ja kenties vain sen kerran. Moottoripyörä on erinomainen väline työmatkoilla ja sen avulla voit retkeillä Suomen suvisen luonnon helmassa. Ja kun vielä muistat, että moottoripyörä on kone, joka ei pysty itse ajattelemaan, vaan että se on sinun tehtäväsi, niin voit olla varma, että moottoripyörä ja moottoripyöräily tarjoavat sinulle hyötyä ja huvia kukkuramitalla.